Terveydenhuollon hiilijalanjälki on itse asiassa todella iso. Se on 4% globaaleista päästöistä. Ja jos terveydenhuolto olisi maa, niin se olisi maailman kolmanneksi suurin saastuttaja. Ja tällä hetkellä toimenpiteet keskittyy lähinnä rakennuksiin, energiaan, vihreään siirtymään. Ja juurikaan ei kiinnitetä huomiota siihen, että mitä niin kuin hoitotoimenpiteissä ja diagnostiikassa tulee sitä hiilijalanjälkeä. Me kehitetään uusia mittavälineitä esimerkiksi hermovälittäjäaineiden ja naishormonien mittaamiseen. Eli hermovälittäjäaineita mittaamalla me voitaisiin ymmärtää aivojen toimintaa paremmin. Ja sitten taas hormoneiden mittaus olisi tosi tärkeää esimerkiksi siksi, että me ymmärrettäisiin, miten hormonit ja lääkkeet vuorovaikuttaa. Tällä hetkellä kliinisessä tutkimuksessa naiset on aliedustettuna ja suurin syy usein, miksi lääkkeet joudutaan vetämään pois markkinoilta, on odottamattomat haittavaikutukset naisilla. Ja jos me voitaisiin mitata näitä naishormoneita, niin me voitaisiin ymmärtää paremmin, miten lääkkeet ja hormonit vuorovaikuttaa ja ehkäistä tämmöisiä odottamattomia sivuvaikutuksia. Uusien materiaalien avulla voidaan luoda yksilöllisempää, ennaltaehkäisevää ja kestävää terveydenhuoltoa. We are focusing on the development of next generation flexible electronic devices. Especially we are making electronic skins and wearable health trackers. We're using bio-inspired designs that are stretchable, that are stable, and most importantly, that are sustainable. Specifically, we are using leaf skeleton-based architectures and integrating them with our functional flexible electronic devices. Most of our flexible electronic devices, they have application in health technology, like electronic skins. Healthcare devices, they contribute majority of electronic waste. So either they can be degradable or either they can be highly durable so that most of their components can be recovered and reused for the next batch of devices. So that's why it's sustainability, it's really important in healthcare devices. Mun tutkimusryhmässä tutkitaan sellaisia materiaaleja, mitä käytännössä ei vielä käytetä missään, mutta niillä on hirveästi tulevaisuuden potentiaalia, koska ne on sekä myrkyttömiä että halpoja valmistaa ja niistä ei tule mitään ongelmajätettä, mutta silti niillä pystyttäisiin ratkaisemaan useampiakin tällaisia kestävän kehityksen asioita tulevaisuudessa. Meidän materiaalia voidaan hyödyntää lääketieteellisessä kuvantamisessa tulevaisuudessa niin, että nykyisten näiden ilmaisinlevyjen tilalle laitetaan meidän materiaalia, josta saadaan suoraan näkyviin kuva ilman mitään teknisiä laitteita, eli se meidän kuva muodostuu suoraan siihen pinnalle. Sen jälkeen se voidaan sitten poistaa siitä ja kuvata uudestaan. Mutta se, mikä on tässä kestävän kehityksen kannalta erittäin hyvä, on se, että tämä on hyvin halpa tämä meidän ratkaisu, mikä on tärkeää, koska eri tietojen mukaan yli puolet tai jopa 2/3 maailman koko kansasta on niin köyhä, ettei pysty saamaan minkäänlaista lääketieteellistä kuvantamista. Ja se sitten johtaa siihen tietysti, että kestävän kehityksen kannalta näiden ihmisten saattaminen kuvausmahdollisuuden piiriin parantaisi selkeästi terveyttä monissa maissa, koska kuvantamista tarvitaan siihen, että saadaan sairauksia selville ja pystytään seuraamaan parantamista.